Niin jääkiekkoon Suomessa suhtaudutaan sille, siis intohimoisesti niin hyvässä kuin pahassa. Eli Suomen on vuoden 1995 maailmanmestaruuden jälkeen rohkenen väittää, että asiantuntijoita on noin 3 miljoonaa joka paikkakunnalla, vaikkei ne välttämättä pääsarjan joukkuetta olisikaan, niin sieltä löytyy jos jonkunnäköistä veijaria. Olet itse valmentanut Helsingissä, olet itse valmentanut myös täällä Vaasassa jo monta vuotta, niin yhdyt varmaan tähän väitteeseen. Asiantuntijoita on kaikkialla. Yhdyn ihan täysin. Mun mielestä viime kevät oli se räikeä esimerkki niin kuin Lauri Marjamäen kohdalla. Se oli niin kuin mun mielestä se oli ajojahti ja se oli ihan törkeetä. Ja nyt kun Karjalassa tuli voittoja, niin Lauri on taas maailman toiseksi paras valmentaja heti Skadi Bowmanin jälkeen. Ehkä seitin verran se tulos ohjaa sitä näkemystä. Ja koska Marjamäki on varmaan parempi valmentaja, mitä oli Kärpissä ja saanut niin kuin, Tatsin päävalmentajan roolissa kansainväliseen jääkiekkoon. Ja hän on huippuvalmentaja, huippuihminen ja et kyllä niin kuin teki oikein pahaa kollegana lueskella niitä juttuja, kun niitä kaivettiin ja sitten vielä tietenkin tietyt toimittajat niin kuin jatkuvasti haki jotain, että se oli henkilökohtainen ajojahti ja paha teki. Asenne on Rock. Radio Rock.